Laitela. Ismo Laitela. Rakalia! Hei. Tehän ruikutatte täällä kuolleita elukoita. Joo. Minä olen teurastanut paljon elukoita, pannut ne lihoiksi. Joo. Niinpä. Täytyy sanoa, että teillä noi systeemit pelaa, että kiitoksia vaan. Ruikutetaan lihaa! Kyllä. Missäs päin sä oot, Tarjun? Tallessa on. Tallessa on. Nimeässä Reijässä. Minulla on kotona valmiiksi verinen kirves. Joo. Elukoita. Teillä noi palvelut pelaa monella tapaa. Verinen kirves. Sitä samaa.